Joo, otetaan tässä video. Meininki oli kiva tässä. Sonnisaralta aloitettiin tää kierros. Meillä on nyt blueberryä, keikkiä, no mitä helvettiä tää on. Matt Hofferin tosta Töölöstä. Ja 9 euroa otettiin täyteen nyt. Joo. Sonnisaarelta otettiin semmoista olutta kuin aina. Mä otin semmoista ihan, kun ei ole niinku tuttu se aina niinku, sanotaan nyt näin niinku täysyhdistelmällä, niin mä otin sen puolikkaana. Elikkä pari desiä siinä. No, ihan hyvä makusta, ei oo pahaa. Sitten laitettiin tuossa jotain niin Facebookiin, niin totta helvetissä, niin Pohjoisen Voima sivulla laitettiin sitten, että toivotaan, että nyt olisi tuleva liigakausi parempi perkele, että ei mene silleen niin kuin läskiksi niin kuin viime kausi siinä. Vahvistuksia ollaan saatu siinä, että meillä on nyt hyökkäijät ja et cetera, mutta toivotaan, että nyt saadaan ne maalivahtiporukka niin kuin siinä. Isäntämies yrittää nyt tänä vuonna, että me oltais livenä paikan päällä Raksilassa kannustamassa. Kyllä mä haluaisin. Mä en oo ikinä ollut minkään liigajoukkueen livenä paikalla niin kuin seurastanut. Seuranna. Verkkula. Big pöhnäs tästä. niin ihan oikeesti mä en oo ollut ikinä minkään liigaseuruen niin paikalla livenä mistään bändi korjaan niin sanotaan joukkueen. Niin sillä biisillä, niin kyllä mä yritän, että syksyllä Oulu, Raksilaan, perkele, totta helvetissä, Raksilaan. Mä tuun yöjunalla jumalauta sinne, siinä. Kyllä se kiinnostais niinku paikan päältä kerrankin, niinku paikan päällä kattoo siinä. Että mähän on vaan tietysti etäkärppä. Niinku siellä Hiekkaharjun suunnalla meitä on, ainakin mä tiedän, että on 2 Hiekkaharjun suunnalla etäkärppää. Siellä voi olla muitakin, mutta kyllä mä haluan paikan päälle päästä rillumaan saakeli siinä, että siihen hurmokseen saakeliin, niin kyllä. Mä odotan siihen, että vaikka olisi ulkomaalaisia pelaajia joukkueessa, niin kunhan ne pelaa meikäläisten pelaajien kanssa yhteen, niin sit on hyvä. Et semmonen tupu hupu lupu ketju, niin se kun saadaan jumalauta, niin se on aivan loistava. Mä ajattelin niinku tälleen niinku silleen, että sillä täytyy keksiä vaan sitten joku oululaiset nimet siinä, että saadaan semmonen hyvä porukka. Se mikä mua niinku kiinnostaa niin on se, että siellä on paljon nuoria pelaajia, niin mä odotan, että sieltä löytyy kyllä semmoista helvetin hyvää porukkaa sieltä pohjalta. Joo, täällä on ihan hyvä meininki täällä Helsingin sopissa jumalauta, ja sitten tää on varmaan semmoista 9-volttista tää Matt Hopperin olut. Elikkä Blueberryn mikä matchcake tai jotain vastaavaa. Tää on hyvä maku, niin tossa maistuu mustikkavalla helvetin hyvin. Joo. Ja tää menee ihan hyvin. Toiselle kierrokselle, niin kuin mä oon aina ajatellut, että näissä oluttapahtumissa, niin
toiselle kierrokselle pääsee, niin oululaiset pääsee heittämällä. Siellä on tota noin, mä katsoin, että siellä on Sonni Saarella jotain legendaarista niinku siinä mielessä, että tota noin, kyllä isoita mies tulee ehdottomasti tota helvetti siinä. Käynyt nyt tässä paikan päällä. Ja kyllä mä aion sitten, tota noin, kunhan mä sinne Ouluun selviin, niin tota noin, kyllä paikan päällä käydään vähän tutustumassa niihin panimoihin sitten sieltä pohjalta. Harmi vaan nyt, että Haviluodon panimoon ei keritä, perkele. Saakeli sattuu semmoiseen aikaan, että pitäisi ottaa niinku auto, että pääsisi sinne, ja sitten pitäisi olla kuski, että saisi niinku siinä. Ja Hailuodon panimon tuotteet on helvetin hyviä kyllä. Mä en sano mitenkään huonona, ne on aivan loistavia siinä. Eikä Sonnisaare unohtaa. Sonnisaarella on hyvät oluet ollut aina saakeli, että siltä pohjalta Juman kautta siihen ehdottomasti jotain. Siinä. Täällä on video paranee ja väkiä tulee lisää, tullaan niin kuin siinä. Ja jos olette tulossa tänne Helsingin Shoppiin tänään niin kuin keskiviikkona, niin jos tuutte ennen kello 6, niin pääsette ilmaisiksi sisään. Sitten 6 eteenpäin maksaa siitä. Ja siltä pohjalta. Ja jos haluatte vähän vinkkejä, että miten näitä kannattaa tulla, niin ottakaa silleen kevyesti niin kuin alkuhäppää. Mutta katsokaa semmonen, että ette ole liian päissä, kun tuutte tuosta ovesta sisään. Niin sitten menee hyvin. Niin sit se toimii. Et sen sanotaan silleen pikkusen vähän niin kuin tota alkuhäppää niin kuin siinä, niin sit se menee. Tältä pohjalta ja eteenpäin.